Joo. Olipa tukeva ruoka. Sai ottaa sillipiive, silakkapiive ja vapaa valinta. Ja sitten taisin ottaa 5-6-kerroisen määrän vakio annokseen. Ja myönnetään, että vähän on syöpön vikaa. Tässä on mun ykkösherkku silakkaa ja mitä ei ollut perunamuusia, otettiin riisiä ja muita rehuja sen kanssa. Tampereen yliopisto Juvenes ruokalla 3 € Bargeld käteisellä. Ja tuossa oli aulassa joku tommonen kestävän kehityksen esitteet englanniksi ja muuta. Huvitti tää pyöräilyn edistäminen. Että onko tää nyt pyöräilyn edistämistä, kun tänne kaiken maailman skuutteja on otettu kaupunkiympäristöön. Niitä on täällä pitkin tien varsia, että viime talvenakin lumessa niitä varmaan sai keräillä. Tossakin näkyy matkalla täältä yliopistolta tuolla tien varressa ja samoin täällä yliopistolla mun takana niin tuolla tien varressa niitä skuutteja makailee. Onko tää nyt sitten kestävää kehitystä tämmöistä sähkölaitteiden käyttö? Että kaivostoiminta nyt ei ole koskaan ollut kovin ekologista. Että tässä nyt kyseenalaistan tämmöiseen, jos tarkoitetaan pyöräilyn edistämistä, niin ei sitä välttämättä katujen kaventamisia, niin sitten katujen leventämisiä, jos on mahdollista, mutta ei katujen kaventamisia. Täällä näitä on tienposkessa hautuumaan pielessä, näkyy taustalla, näitä on useampia retkottamassa. Niin jatketaan taivallusta ja hikilaiskaan syödessä. Mutta minkäs teet, kun me kustan muutsos silakkapiivi. Mutta niin. Joo. Tässä menee autoja sen verran ohitte, ettei tässä paljon ole välttämättä asiasta saa selvää, mutta yhteislistalle Tampereen kuntavaaleissa haussa selkärankaisia, suomalaisia, ukrainalaisia. Kuntavaaleihin voi osallistua kansallisuudesta riippumatta, kun täällä asuu. Ollaan yhteyksissä vapaussoturi@gmail.com. Tampereen kuntavaalien yhteislista. Ottakaa yhteyttä vapaussoturi@gmail.com. Seppo Lehto omalla listallaan, ja kun tarpeeksi monta, niin saadaan yhteislista. Ja 100 voi sille yhteislistalle asettaa näitä ehdokkaita, eli tervetuloa joukkoon valkoiseen. Tässä on tämä Tampereen hautuumaa taustalla, jossa oli taisteluita vuonna 18, niin kuin täällä ympäristössä muutenkin. Mutta käsitteet valkoinen tulevaisuus, musta tulevaisuus. Väreillä on väliä, niin kuin tässä verde, vihreys. Tämä on oikeata vihreyttä eikä kommunismin vihreyttä. Niissä merkeissä suojeluskunta-arvoin jatketaan matkaa. Se on moro. Niin, ja polkupyörää ei voi käyttää, kun senkin on joku saatana huumetrokari ryöstänyt 19. elokuuta. Että sillä lailla. Koska hirtetään, näitä pyörävarkaita, niin sillä lailla olisi tehty villisalaneessa, kun hevonen vietiin.